Joo, morjesta kaikille, se olisi kiva istua täällä tänään. Hyvää joulua kaikille. Unohdin vähän tässä myöhässä vähän tää video tulee vähän myöhässä jouluun. Tän piti olla tämmönen joulujuttu, mutta tää tulee vähän myöhässä. Mä oon sanonut uuden mikin niinku huomaatte joululahjaksi. Olen kiitollinen siitä. Otan vähän ääntä tosta pienemmälle. No niin, nyt varmaan kuuluu vähän paremmalta vähän tosta isommalle. Noin. Ja en mä tiedä mitä tässä puhuis. Tää on tämmönen joulu, let's go. Tää on vaan tämmöstä jäppäämistä. Osaksi, että mä haluan testaa muutta mikkiä ja toinen on sit se, että mä tiedän, mä vaan haluan jäppää. Mä en nyt sit tiedä mistä puhuis. Tiedäks? Hei. Tiedäks toi uusi vuosi on ihan kohta, siis ihan ovella. Eli meikän lempivuoden aika, eli uusi vuosi, koska on vähän raketteja ja räjähteitä. Toisaalta olisi ihan kiva kuulla, mitä teille on jouluna kuullut. Itse olin mökillä tossa jouluna ja joo, mökillä on ollut. Ja joo. Mä en oikein keksi, mitä sanoa tähän enää. Hyvää joulua hei kaikille ja hyvää kohta tulevaa uutta vuotta. Kaupat aukeaa perjantaina. Tämän viikon perjantaina, eli 27. päivä aukeaa rakettikaupat. Mä en laillisesti saa vielä mennä ostamaan raketteja. Niin. Eli en varmaan sitä menossa. Mitäs sitten muuta jäppäis? Te siellä. Merry Christmas. Klaus is the season and Christ is the reason. Yeah. Hei, mun nyt tää jäppääminen nyt loppuu tähän näin. En mä tiedä, mikä tän idea oli. Vähän ehkä oli jotain tällaista pientä jäppäämistä. Joo, ja hyvää jouluntoitusta. Anteeksi, tää on vähän myöhässä tää video. Tää on tosiaan kuvattu 25. päivä 12.24. Joo, Jumala siunatkoon ja nähdään ensi videossa. Morjens. Hei hei.